TPS:n päävalmentaja Kalle Kaskinen, kesä lähestyy puolenvälin grouvia. Millä mietteellä päästät joukkueen kesän viettoon? No, todella hyvillä mieliä. Hyvät viikot tässä takana. Meillä etu kuin 4 viikkoa ydinryhmällä ja sitten nuoret pelaajat vielä viikkotyköä, eli 5 viikkoa yhteensä. Mut. Hyvä jakso ollut ja saatu hyvin uudet pelaajat tuohon sisään ja myöskin uusia tekijöitä. Et meillä on Vesa Vuori uutena fysiikkakoutsina, niin Vesa on istunut porukkaan hyvin ja hyvät on mielet. Kerro vähän niistä isoista linjauksista, mitä tässä 4-5 viikon aikana joukkue on tehnyt. No, suuri linjaus on se, että opitaan tunteet toinen toisimme ja just Vesa oppii tuntee pelaajat, millaisia tarpeita, mitkä on vahvuudet, mitä kehityskohteet per pelaaja, niin se on ollut se juttu. Ja sitten ihan peruspaketti, kestävyyttä, nopeutta, voimaa on tuossa tehty, et ei mitään sillä tavalla ehkä ihmeellistä, mutta enemmän siitä, että opitaan tuntee pelaajat ja pelaajat oppii tuntee toinen toisiaan ja saadaan vähän niin kuin ryhmän henkeäkin samalla työstettyä, että se on iso asia. Miltä TPS:n joukkue näyttää tällä hetkellä paperilla sun mielestä? No, se näyttää paperilla ja tietokoneen näytöltä niin todella hyvältä, että meillä on hyvä miksi edelleenkin, että vaikka nyt kokemusosastoa jäi vähän pois, niin mulla on saatu ehkä vähän nuorempia liidereitä ja sitten todella vahvat haastajat siihen taakse ja sitten on myöskin iso kasa noita nuoria pelaajia, eli kyllä siellä on niinku, joukkueen rakenne on todella hyvä ja kyllä meidän osaamista on ihan riittävästi, että hyvillä mielin lähdetään lomaa viettämään. Niin, haluatko tai voitko pitää lomaa jääkiekosta päävalmentajana tulevana kesänä? No, voin pitää lomaa ja mitään sellaista niin kovaa ressiä ei ole päällä, että pitäisi väkisin päästää irti. Hyvä fiilis on ja levollinen mieli, mitä ollaan tehty viime kaudella ja mitä nyt ollaan tekemässä. Ei tässä ole, tämä on tämä intohimo hommaa, niin ei nyt ihan 24-7 tarvi heinäkuussa tehdä, mutta jos nyt silloin tällöin vähän virtelee kuvioita, niin sekin riittää. Loppuun vielä kesäiset terveiset sinulta päävalmentajalta TPS-kannattajille ja koko TPS-perheelle. No, sellaisia terveisiä, että kaikki lataa akkuja ja puoli ja toisin. Odotukset on kovat. Meillä on kovat odotukset joukkueen suhteen ja odotukset sen suhteen, että peli on näyttävää, viihdyttävää. Tulee maaleja, tulee sellaista niin kuin actionia tuonne hallille, että siinä on hieno tulla paikan päälle. Ja itsellä on odotukset, että saadaan isompi porukka liikkeelle tuonne meidän hallille. Ja sitä kautta niin turkulainen kiekko taas askel eteenpäin.